Joo, siinäpä sitä nyt oli tuota... Vähän tätä FPX... FPX:n tätä touhua, että... Minkälaista... Ne tuntuu kiinnostavan ne. Tuntuu tämä saha kiinnostava jonkun verran tuolla. Ja ajattelin vielä tehdä tämmösenkin. Tämmösenkin video. Katsotaanpa vähän tuosta, minkälaista murrokkua me saatiin aikaa. Tästä menee tosiaan tuo luiska tuonne. Tuonnehan jäi tuo yksi puu tuonne. Se jäi tuonne niin lujaasti, että en tiedä kävisikö tässä sitten joku hakemassa energiapuuta itselleen. Tässähän on isompaakin runkua nurin, niin kävisiköhän tuosta läheltä se yksi. Tuo pitäisi melkein tukkikouralla vetäistä tuolta alas, tai jollakin talijalla. Ei sitä miesvoimia ei jaksa vetäistä, se on niin kiinni tuolla. Tässä on semmonen, että se on isompi tuommoinen haavikko päällä. Ja tässä on isompi tuommoinen haavikko päällä. Tämä alue pitäisi niin raivata, niin mä ajattelin tällä vettää tuolta välistä noita alle jääneitä. Ja ne on kyllä sitten tuolla, kun on oksassa levittänyt tuonne runkojen väliin, niin käytännössä pitää saada vetämällä vettä alas kaikki. Että. Joo, silloinhan mä silloin aluksi vetelin tuota FPX:llä tuolla toisella puolella siltaa. Silloin joki tuluvia. Nyt sitten, kun se tuluva heitti pois, niin mä tulin sillä 545:llä kävin läpi tämän ja jätin tälle vehkeelle näitä. Tämä on tosiaan tuluvi niin paljon, että täällä näkyy nyt tää jääraja. Melkein 10 metriä tältä rannasta. Niin tänne oli mitään asia. Eli varmaan toista metriä tuo, puolitoista metriä melkein ylempänä tuo. Katsotaanpa mitä lumijälkiä täällä on. Lumijälkiä, onko tuossa saukon jäljet? Saukko, kissa, jänis. Joo. No voisi olla saukon jälkeen. Tuossa nuo. Tuossa pitkin rantoja. Joo.
Mm-hmm.